No niin, katsellaan. Nyt meikäläinen tuli kotiin tähän ja katsotaan onnistuuko tämä homma sitten. Tämä homma tässä sitten, onnistuuko tämä mitenkään. Jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu, mutta... Minkälainen video tästä saadaan aikaiseksi? Katsotaan. En ole pitkään ainakaan tehnyt, mutta katsotaan nyt. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10, 11, 12, 13, 14, no 14 meni nyt kun meinas kädet lipsua, meinas kädet lähtee, mutta se 14 menee. Mä saan sen varmaan sen 15kin vielä, mutta kun... Ote meinas lipsua. Mä pidän sen tästä saa paljon paremmin kuin mä pidän tässä kiinni. Enkä täällä. Kyllä se täältäkin menee, kun täältä pitää kiinni, niin... Kyllä se tästäkin menee. Näin! Menee se sieltäkin, mutta näin. Tämmönen tapaus. Siinä vedettiin vähän vedettiin leukoja. Niin ja se on ainoa mikä tässä oli, niin kattokaas. Meikäläis on farkut vielä jalassa. Farkut jalassa vielä ja tällaista. Se oli sitten extempore vedetty vähän leukoja. Että. Semmonen tapaus. Joo. Otti vähän käsiä, kädet on vähän semmoiset turtana, että sormet taittuu, että pystyy taittamaan sormia, kun on sormet puutuneet vähän sillä lailla. Joo, nyt voisi tähän väliin sitten ottaa täältä vähän tota... Wow. Saadaan täältä vähän vissyvettä. Saakutin kantapäät, pörkyy mua. Ainoa mikä mua harmittaa tuossa talvikengissä, niin mun kantapäät. Ottaa kyllä kantapäihin, ei mun jalat kestä noita talvikenkiä olla niissä. Mutta... Semmonen tapaus. Vähän vedettiin leukoja taas pitkästä aikaa. Näin ei kun sillain... niin kun... Extempore, että ei yhtään, mä en ole yhtään nostanut leukoja, nyt vaan nostettiin leukoja. 14, mä vedän sen 14 ja... Sit kun mä saan kädet kohdalleen, niin mä kyllä saan sen 15. Saan ainakin sen 15. Helposti voi tulla se 15. 14 on nyt se, mikä tulee ennen kuin kädet tulee. Kädet lipsuu. Kyllä. Kyllä. Vähän tähän nyt muutama. Näytiks teille, että kyllä leukoja menee. Meneekö sinulla leukoja? Vai teetkö sinä leuan, niin kuin, eli et vedä leukoja, niin kuin minä tangolla, vaan sä teet sen mukaan, vedät leukoja, niin sä nostelet kaljapulloa näin. 1, 2, 3. Niin, että 14 kaljapulloa menee näin, ennen kuin alkaa käsissä ottaa jo, että ei pysty, 15 ei pysty vetämään. Niin sä teet sen kaljapullolla, mutta mä teenkin leukoja. Teetkö sinä sen kaljapullolla, niin kuin vähän kuin vetäisit leukoja? Tai sillä että teet käsireeniä kaljapullolla. Meikäläinen ei tee sitä reeniä. Ojentajaliikettä. Mitä moni tekee, ojentajaliikettä, tai haukkariliikettä, kun nostetaan vähän haukkaria. Näin. Mitä sanot? Siinä on sulle. Siinä on pala.
Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Vedä sinäkin leukoja. Jätä kaljan juonti vähemmälle. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmönen oli näin ekstemppoa, että meikäläinen jatkaa tästä kohta leivän syöntiä. Ja ottakaa hetki. Meikäläinen sai vaatteet kuntoon. Meikäläisellä oli tällaista leipää nyt tällä kertaa. Olisi ja sit olisi tummaherkkua. Ja sit olisi vielä tämmönen tosi ruisleipä. Niin siinä on kolme leipää, mitä voi valita sitten. Mitä ottaa paahtimen kautta. Sitten meikäläisellä on tämmönen paita. Kattokaas, minkälainen paita tuli tosta löydettyä. Ihan piru helmi. Mahtuu hyvin päälle. Tässä on vielä ne taskukin tässä paidassa. Nappitasku. Ja sitten äiti pisti tämän kuntoon. Tän takin kuntoon, missä on nämä norsut. Napit kuntoon näistä. Se oli laitettu kuntoon. Sitten mulla löytyi toi mun vyö löyty, mun vanha vyö löytyy. Mulla on tämmönen uusi, samanlainen uusi. Se löytyi takaisin, kun se jäi äiten luokse. Se jäi. Ja nyt se laittaa mun housut kuntoon. Mulla on nyt nääkin kunnossa. Pitäis olla nämäkin kunnossa. Joo, vetoketjun vaihto oli tähän edessä. Ja nää on kunnossa. Ja sitten on nämä hyvät housut. Se teki näille. Jätti takataskun napin, jätti ennalleen. Mut sitten näille housuille tehtiin niin, että näistä sivutaskuista otettiin napit kokonaan pois. Ja ommeltiin taskun, nää taskun läpät ommeltiin kiinni tänne taskuun sisään. Nää on taskut hienosti näin. Erittäin loistavat housut. Täältä lahkeet on tämmöset pussilahkeet. Nää pussilahkeet. Erittäin loistavat housut. Ei oo mitään naisellisia housuja. Ja sitten ja sit mä sain vielä tän T-paidan kuntoon. Tästä oli mennyt nappi, niin saiko se tähän... tekikö se tälle mitään? Katsotaas nyt, tässä on vihreä paita. Puuttuuko tästä nappi? Mä en tiedä, oliko tästä nappi mennyt, mutta tämmöinen vihreä paita ja täällä takana on tällainen teksti. Jack and Jones paita sitten ja... joo, Jack and Jones paituli on sitten tääkin ja siinä on teksti siinä. Paidassa on teksti, että Jack and Jones, hyvä vihreä paita ja tällainen teksti, tämmöinen kauluspaita. Tästä oli mun mielestä joku nappi. Puuttuuko tästä nappi? Mä en ole ihan varma, tästä taisi puuttua nappi, mutta tällainen kauluripaita. Ihan helmi. Tällästä. Mitäs tässä muuta? Muuten on mennyt ihan mukavasti. Ja semmoinen oli meikäläisen leuanveto, että kun kädet kestää, niin mä yritin ottaa tukea siinä. Näitte, että mä yritin ottaa tukea, kun meinas lähtee kädet lipsumaan siitä. Että. Mutta se 14, joku kyseli, että 14. Ja. Sitten katsellaan kameralla. Nyt katsellaan kameralla toiseen suuntaan. Eli tonne päin. Tänne suuntaan katselkaa. Tänne suuntaan, hei. Hei, tänne. Tänne näin ja sitten mä avaan tän teille tän. Joku on kysynyt, miksi mä mukaan nukkuisin lastensängyssä. Tää on Ikeasta hommattu ja tää ei ole lasten puolelta ostettu. Tää ei ole lasten sänky puolelta. Tää on aikuisten sänky toi. Ja tonne. Ja kuten näette, nytten tänne, missä tänne näin, kun te katsotte tänne, vähän tähän vähän näyttämään paremmin. Eli tänne, missä on nyt tuoli. Tässä on tuoli ja täällä on tietokonepöytä. Eli täällä on nyt tietokoneosa, osio,
täällä, tulkaas vähän lähempää kattoon, niin mä näytän teille vähän lähempää sen. Mä otan teidät tästä näin, tänne näin, niin mä näytän teille vähän lähempää, niin tuutte sitten vähän lähempää katsomaan, kun mä otan täältä tänne. Wow, se vähän tipahti. Noin. No, noin. No. Ottakaa nyt siinä. Noin. Nyt mä sain ton takaisin paikalleen. Tohon, niin tämä juttu. Tämä on alko-ovi. Semmoinen niin kuin alko-ovi, syvennys, ja tänne ei mitään saa sellaista leveetä, pari, niin kuin vähän kuin parisänky, joka olisi niin kuin aikuisten, muka sanotaan, että se on aikuisten sänky, sellainen parisänky. Tähän ei sellaista saa. Tähän ei sellaista saa, niin tällainen tapaus. Eli toi ei ole lasten sänkyä nähnytkään, tämä on aikuisten puolelta, tämä 160 senttinen, tämä on mun mielestä 160 senttinen leveydeltään tämä sänky. Voidaan se vaikka mitata sitten. Otetaan mittanauha täältä ja mitataan tuon sänkyn leveys. Jos se on 160, niin se on aikuisten sänky ja lapset nukkuu niin kuin... Kyllä, tämä on aikuisten sänkymalli. Tähän ei saa sellaista niin kuin leveämpää. 160 senttinen, pikkusen leveämpikin, niin se on, tulee yli tämän. Pikkusen leveämpikin se tulee yli tästä tämän oven tästä. Tähän ei sellaista leveämpää saa. Että tässä on, toi on ainoa tosi hyvä, mikä tuohon saa. Että tämä ei ole lasten sänkyä nähnytkään, kun joku kysyy, miksi mä nukun lasten sängyssä. Eikö sä hommaa miten aikuisten sänkyä? Toi ei ole lastensänkyä nähnytkään, toi ei ole edes lasten puolelta. Jos lähdetään lasten puusänkään, mulla on ollut sellainen niin kuin parvisänky, lasten puinen parvisänky. Kaksi, niin kuin kahdella sängyllä, alasänky ja yläsänky. Semmoiset meillä on ollut joskus kauan aikaa sitten ollut semmoinen. Mutta tää ei ole edes lastensänkyä nähnytkään tämä. Että tämmöinen tapaus, ei tähän saa sellaista kunnon levitettävää kahden, niin kuin levitettävää sänkyä. Ja mulla tossa on toi sohva tossa, toi on kahden levitettävä sänky, tästä lähtee tämä patja lähtee pois tästä, ja tästä tulee kahden maat, toi on kahden istuttava sohva, toi, ja siitä tulee sänky sitten levitettävä tähän lattialle, tulee levitettävä sänky, mulla on tossa kahden maattava sohva, mutta sillä ei ole tuolla kahden levitettävä tommonen sohva. Sänkysohva, mikä onkaan, niin sille ei ole vielä käyttöä, mutta kyllä sille käyttöä vielä jossain vaiheessa tulee. Että sitä tarvitaan levittää, että siinä päästään makaamaan. Semmonen tapaus. Ei tähän saa semmoista, jos te ajattelette, että miksi mä en ole mennyt sellaista kunnollista parisänkyä. Mutta kun ei, alko-oveen mahdu. Se pitäisi lattialle pistää ja mihin mä tämän tietokonekasan, kun tossa on mun tietokone toi homma ja noi on tuolla, niin mihin mä tämän tietokoneosion pistän sitten. Tämmönen tapaus. Ei tässä sen kummempaa. Ja mulla on Italian lippu. Pitäisi tuohon huomata Espanjan lippu tuohon, eikä mikään Italian lippu. Mutta ei siinä sen kummempaa. Tällainen tapaus tällä kertaa, että näillä mennään eteenpäin näillä eväillä. Ja hymyä huuleen. Ja tällaista tähän aamuun. Tai iltapäivään, ei aamuseen, mutta. Railakasta iltaa kaikille ja näillä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin tsemppiä. Kaikille ja näihin kuviin ja näihin tiettyyn maisiin tunnelmiin. Täältä tähän.